tosi hyvän näköistä näin alussa. 190. Ja sitten mennään aita juoksuun. Mehän jo näemme aikaisemmin Elmo Lakalta 13.50 rykäisyn sadasosan päähän ennätyksestä. Ja nyt mennään sitten tähän jälkimmäiseen juoksuun ja esittelyyn. Ulkoradalta Pyry Santa huhtaa Kankaanpään seudun leisku. Tuossa just kun Aaro Kangas oli kuvissa samasta seurasta, niin samaa seuran miehiä vaan kilpailemaan. Santeri Kuusiniemi ennätys ensimmäisessä juoksussa. Jyväskylän kenttäurheilijoiden nuori tekijä. Ja sitten täältä löytyy Tian Kleihans, Etelä-Afrikka, ja toi 13.60 kuvaa aika hyvin hänen vauhtiaan. Sinne on paukutellut, toki siellä jo maaliskusta asti juostu, niin aika lailla niille haminoille on vedenyt koko ajan kisoissa. Vladimir Vukisevic, kokenut norjalainen, juoksuvuoroon siihen Lakaan vierelle. Ja täältä löytyy sitten Elmo Lakka. On kyllä hienossa vireessä tällä hetkellä etikauden alussa. 13.50 hetki sitten. Ennätyslukemat, olisiko ne tulossa nyt tässä juoksussa. Riippuu ehkä hieman myös olosuhteista. Viereltä löytyy Johannes Treijelle, virolainen, kausi alkuun täältä. Sitten nähdään, pystyy vielä reippaasti parantamaan ensimmäistä juoksusta lähemmäs ennätystä. Ja sitten täältä vielä poimitaan Aleksi Salminen Harjavallan Jymystä. Hän pääsee hyvässä seurassa juoksemaan kovia kilpailijoita vastaan. Ja tärkeä hyvä paikka nyt Elmolle saada semmoinen niin kuin rohkea rento veto, ettei lähde liikaa yrittämään, koska varmasti hänelläkin on nyt mielessä niin kuin 13.4 alkanut suoritus tästä toisesta juoksusta. Keskittyneenä Lakka odottelee lupaa, milloin voi mennä telineisiin. On siis kelpo vireessä. Tämä on uran tärkein kesä. Niin hän sanoo tästä kesästä. Haluaa päästä olympiakisoihin, 28-vuotias jyväskyläläinen. Toki ihan puolesta mahdollisuuksia tulee, mutta nyt on se paikka. Olympiaraja siis hirmuisen kova, 13.32, mutta myös olympiarankingin kautta sitten, jos se 40kin otetaan kilpailuun, niin otetaan ensin, ketkä on rajan tehnyt, ja loput rankingin perusteella. Sen kautta Lakalla on kyllä mahdollisuus olympiakisoihin. Ehdottomasti. Telineissä valmiina. Kakkosjuoksuun. Ja noin, siitä liikkeelle. Lakka saa hyvän lähdön. On taas ykkö, saadaan ensimmäisenä, vaikka sitä vähän horjuttaa. Vierellä tulee Vukisevic, sinipaidas, mutta kyllä Lakka on tässä ylivoimainen ykkönen. Tulee ottamaan tällä tavalla voiton, ja nyt mikä se on aika. Lakka on hyvässä vedossa, ja siitä loppuu venytys päälle. 13.32! Elmo Lakka täräyttää hermuisen juoksun. Arto Brykkarekin on varmaan ihmeissä. Sieltä tulee 13.31 vielä sadasosa pois. Elmo Lakka konnia kierrokselle tämä juoksu päälle. Hirmuinen veto Elmo Lakalta. 13.31 purskahtaa tuolla kyyneliin Suomen ennätys. Sekin häviää jonnekin ja olympiakisoihin. Hirmuinen veto Elmo Lakalta. Mitä sanot? No ei tässä oikein voi sanoa mitään. Käsittämättömän hieno juoksu. Meinasin tuossa sanoa terveisiä Artsille, että niinköhän Elmo juoksee tänä kesänä vielä hänen Suomen ennätyksensä. Että sen verran positiivista oli, mutta herran jästä sentään. 13.35 Artsi-aika on nyt mennyt ja uusi on sitten 13.31 ja Artsi yksisen losin olympialaisissa. Kyllä on odotettu Elmo Lakka. Näette reaktiot. Upea juoksu. Suomen ennätys. Ei muuta kuin olympiakisoja. Ja siitä Elmo Lakka vielä tuulettaa päälle. Tärkeä kausi. Saa upea halun. Täällä Jyväskylässä yleisö. Kaikki, jotka paikalla ovat, nousevat penkeistä ylös. Lakka näyttää peukkua. Tää oli erinomainen veto. Ja vielä pieneen vastatuuleen Lakka tämä täräyttää. Näette, miten tunteikas hetki. Ei ole aina mennyt sillä tavalla, miten on toivonut. On ongelmia. Kaikilla enemmän tai vähemmän terveyshuoliakin uraan. Ajalle mahtuu. Hipoo täydellisyyttä Elmo Lakalle. Tämä 13.31. Hän on tässä maalikohdalla, näyttää sormea, kyyneleet tulevat silmäkulmiin. Oli upea veto tänne Jyväskylään näin kauden alkuun, kesäkuun alkuun ja tuuletukset päälle. Oli upea veto. Muut jäävät kauas, se ei joudu siitä, että heillä meni huonosti. Muun muassa Vukisevic, joka siinä lyö vähän olkapäälle. Hänkin juoksee ennätyksen 13.53, mutta jää hurjasti. Ja tässä nähdään vielä uudestaan tämä Lakan juoksu. On hieno veto Elmo Lakalta ihan uusille 10-luvuille. Joo, ja toi oli niin pieni toi ensimmäisen aitaan ottaminen, että se ei juurikaan vaikuta, mutta aina se hieman siellä vaikuttaa. Tähän tuli
9. aitaan myöskin tuota osuminen, mutta niin tästä lopusta näkee, kuinka valtava energia on vielä tuossa viimeisellä niin 13 metrillä, että olipa kyllä hieno juoksu Elmo. Varmasti tiesi sen, että miten hieno veto on nyt meneillä. Jos viime kaudella ihmettä, että kun 13.70, 13.80 juoksua tuli liukuhinolta ja ei oikein tahmeesti lähtenyt mitään. Nyt on tavallaan koronavuosikin takana ja on hirmuisessa vireessä Lakkanen kauden alussa. Oli upea veto. Ei sitä vaan mihinkään ei, pääse. Ei pääse mihinkään. Ja jos joku niin kuin ansaitsee tällaisen niin kuin tuloshyppäyksen, niin se on kyllä Elmo, että on tehnyt hyvää työtä niin kuin useita vuosia. Ja selkeästi se potentiaali on ollut hänessä saada se vielä tuohon aitoihin, jotka ryökäle on 106 senttiä korkeita ja pitää polkea sinne välillä. Tätä kelpaa ihastella. Suomen ennätys 13.31 Elmo Lakalle. Vukisevits kova tulos. Ja Leihanson kolmas. Ja mainitaan, jos Kuusiniemen juoksi aikaisemmin ennätyksen. Nyt vielä Aleksi Salminenkin täräyttää vielä 100 päästä, mutta mikä juoksu. 1.95 Ella Junnila.